Täällä me ollaan taas Mikon keittiössä ja tänään me tehdään salaatti, jossa on proteiinia huimat 80 grammaa. Me tehdään 2 annosta, eli 40 grammaa protskuu per annos ja noin 300 kilokaloria per annos. Tosi hyvä diili ja loistava keino laittaa käyntiin lihaton lokakuu, jos te aiotte semmoista viettää. Mut ei mitään, pysykää kanavalla, kohta alkaa. Me aloitellaan jalotofulla, eli tosi jees tofua, valmiiksi maustettua. Tää on kylmä savuton maku. Ja vaikkei ois kovin kaksinen kokki, tai siis vaikka ois kuinka hyvä kokki tahansa, niin välillä laiskottaa ja ei halua maustaa ite näitä. Tää on tosi helppo, koska se on valmiiksi maustettu. Jos totta puhutaan, niin mä en oo kovin kaksinen kokki. Avataan meidän tofu. Mä käytän mun miekkaani tässä. Sieltä puuttuu vielä lempinimi. Mä täytyisi keksiä tälle vastaava nimi, kun Game of Thronesilla on niinku Arajalla on se piikki vai mikä se oli. Niin tää vaatis kanssa lempinimen. Laitetaan muuten toi kuumenemaan tää pannu. Heitetään sinne ripaus öljyä. Ja vähän niitä siinä ruskistetaan. Noin. Ja sitten tehdään tämmösiä mukavan kokoisia viipaleita. Nyt isketään mahtuuko ne kaikki tänne? Mä oon tämmönen pieni pannu. Näitä vihanneksia palasiksi, eli kurkkua siinä meillä. Semmonen hyvin niinku reilu kokoinen. Tää voisi varmaan melkein kokonaan silputa tonne. Taas kuunnellaan tätäkin. Noin. Näitä säännöstellään, että pistetään ne suurin piirtein puoliksi, koska tästä tulee tosiaan 2 annosta. Kolmoselle. Sitten tomaatti. Näin toimii ammattimainen tomaatin pilkkoja. Olen tehnyt tätä ennenkin selvästi. Onko siinä sitten sopivasti? Mutta ei se niin vakavaa ole. Heitetään ne lautaselle. Tomabiisi ja sitten hei. Sipuli. Tää alkaa näyttää kanssa varsin hyvältä. Se näyttää ihan lihalta, mutta ei ole. Se on illuusio. Ja nythän on lupa itkeä, koska mä palottelen tätä sipulia ja anteeksi. Me ei tissiposkeilla. Jos me laitetaan tänne sipulit, niin se vie niiltä sitä niinku pontta pois. Ihan väistämättä. Sipuli on parhaimmillaan ja siinä pysyy kaikki vitamiinit ja aineet silloin, kun se syödään raakana miehekkäästi. Tai ei nyt olla seksistisiä, koska ovathan ne naisetkin kovia sanoja ja helposti voivat syödä sipulia samalla tavalla kuin miehet. Kuulkaa sen aika, että laitetaan vähän tällaista salaattia tästä. Toimimme kuin luolamiehet ikää ja viskelemme tästä vaan raasti. Ai että alkaa näyttää niin hyvä, että tässä ei edes tofua vielä lisää. Voi hyvänen aika sentään.
Me onnistumme yli kaikkien odotusten. Ne olivat aika matalalla, ne odotukset. Mulla on tällaista raajuustoa tässä klassikko, mikä klassikko. Ja teemme tällaisen tasajaon tässä. Mulle. Siihen niinku taiteellaan kuin Leonardo da Vinci maalasi tauluja siellä pajassaan, niin samaan malliin vähän. Koitetaan tehdä tästä annoksesta visuaalinen elämys. Siis tää näyttää niinku toimivan. Siis ehkä mä joskus muulloinkin. Enkä tilaa vaan kaikkea pizza onlinesta kotiin. Siinä tuli jo yksi hyppäs tänne valmiiksi. Se sanoi, että pistää sinne toisellekin lautaselle nyt. Ja ystävät hyvät, meillä on 2 annosta, jossa on kussakin noin 40 grammaa proteiinia, 300 kilokaloria takuulla. Todella täyttävä setti. Noin 10 minuuttia kesti tää tehdä. Otetaan tuossa tommonen setti, missä on sekä tofua että rääjuustoa. Tää on hyvää, mutta olisiko pekonia? Tässä oli proteiini, rikas tofusalaatti ja hyvä sellaisenaan, ei tarvitse lihaa. Muistakaa tää ihmeessä, kun kokkaatte lihattoman lokakuun aikana. Mikko ja Sviites.